Ensimmäinen erä! Hyvä asento. Oi! Malta. Otetaan heti takaisin. Heti takaisin, Markus. Pelaa vähän käsillä, kato mitä tulee tehdä. Ei, nätti torjunta. Pelaa takas. Hyvä asento. Noin. Keskipaikka on sun. Nyt rotatat sieltä takaisin. Hyvä heikä. Siis pelaa. Hämäile. Ota potkua ulos sieltä. Ota potkua ulos sieltä. Jos ei tapahdu mitään. Jos ei tapahdu mitään. Parempi alus. Ei mitään. Hyvä asento. Keskelle. Just noin pelaa. Pelaa! Noin! Jatkaa sille välillä! Taas keskipaikka! Nyt kattuu vasemmalla kattuu! Hyvä! Vasen vartalo! Puolet jäljellä! Nyt mitä? Ja jatkaa! Hyvä sijoittaa! Massaa niin potkui! Massaa potkui! Pois! Kohde palvilla! Aina se köysi. Aina köysi. Käydä ympäri! Ja keskipaikka on sun! Keskipaikka on sun! Noin! Nyt pelaa käsillä! Kato! Hyvä asento. Mitä? No just! Hämä! Massaa vaan niin potkui! Anna osuu! Ja pelaa! Kohde polviin! Toiseen suuntaan! Nikke! Tarkemmin polveen! Verran polveen! Kunnon alustus, Markus!
Aloita lyönne. Lyönne talle. Yllätä! Vasempaa vähän vastaan. No hei! Hei! Tarkasti vaan ja rennosti. Jatkukaa, loppuun saakka se menee. Hei! Tarkemmin nää. Vedä vasemmalla vartalla. Vastaa siihen vaan. Kaikki vasemmalla ukkoon kaikki. Vasenta vaan vartaloon. Vedä vasemmalle. Voisi käsi vetää, niin se niskan takaa. Jää siihen! Jää keskelle. Lyönnit väliin. Lyönnit väliin. Suoria taakse suoriin polviin. Perse taakse. Käännä. Käännä se käsi pois siitä. No niin, nyt täällä potku alle. Lyönnit väliin. Lyönnit väliin. Veto vähän eteenpäin! Lyönnit talle. Hyvä asento. Jää sinne vaan! Jäänitte vaan tekemään! Vedä vaan uudestaan vaan. Ota kädet ylös vaan. Vai Jalmeina! Nyt talle. Lyönnit talle. Nyt pitää. Uudestaan lyönnit talle. Eka. Lyönnit talle. Noin. Uudestaan lyönnit talle. Noin! Paremmin puolelle, perse taakse! Noin! Vedä sitä taaksepäin meidän polvi! Noin! Ja no niin, siinä on! Noin! Hyvä! Harri! Oikein hyvä! Sä oot hyvä kaivittaa! Mä en osaa käyttää tätä. Mä en osaa. Joo. Ei näy mitään muuta kuin vaan kuvaa. Okei. Mä varmaan nukahan tähän mä. Ei, tässä on erittäin hieno. Onks tää nyt koko ajan päällä? Okei, hyvä, kiitos. Joo. Ja ottelun voittaja luovutuksella sinisen kulman Niklas Rouhiainen! Siinä.